Tällä viikolla Nooralotta julkaisi Instagram-tilillään kuvia, joissa hän nautiskelee itävaltalaisesta sateesta Sankpölteenissä. Kuvissa Nooralotalla on yllään musta, ohut treenitoppi sekä mustat trikoohousut. Myrsky menee ohi, Nooralotta kirjaili päivityksensä kuvatekstiin. Päivitys on saanut alleen häkeltyneitä kommentteja Nooralottan urheilijakollegoilta ja kilpakumppaneilta, ihania kuvia kommentoi pikaaituri Lotta Haarala. Seitsenottelija Maria Huntington laittoi kommenttikenttään sydänsilmäisiä emojeja. Oh lol okei, okay, kirjoitti puolestaan jamaikalainen aitajuoksija Megan Täpö, joka voitti sadan metrin aitojen olympiapronssia Tokion olympialaisissa. Täpö on myös Neshrin harjoittelukumppani Itävallassa, om, kommentoi aitajuoksija kollega Ananesteriuk. Jos myrsky näyttää tolta, niin mä toivon, ettei se lopu, kirjoitti puolestaan yksi Nooralottan fani. Nooralotta valmistautuu parhaillaan yhteen uransa tärkeimmistä kesistä, sillä tulevana suvena yleisurheilussa kisataan sekä MM että EM-mitaleista. Nooralottan ennätys sadan metrin aitajuoksussa on 12,81.